Otsaileva en mä oikeesti mitään fidget spinner video teen nyt. Vitsi. Joo, mä huomasin, että tämmönen uusi trendi on tullut. Mä en luultavasti tuu tekemään mitään videota tosin näistä tyymistä spinnereistä. Joo, mä olin reissussa 9 päivää ja eka lennettiin Slovenian Ljubljanaan ja oltiin siellä 5 päivää ja Slovenian Ljubljana on todella kaunis paikka ja käytiin myös muissa kaupungeissa siellä. Esimerkiksi semmoisen kuin Postjon ja mikähän se oli? Postjona, joku tämmönen ja Maribor oli toinen semmonen kiva pieni kaupunki siellä vähän pohjoisemmassa, pohjois-idässä. Sloveniassa on todella kauniita vuoria. Se on todella vihreä maa. Siellä on paljon maastoa, peltoa ja paljon puita. Muistuttaa todella paljon Suomea. Paitsi että Suomessa ei ole niin hienoja vuoria kuin siellä. Siellä oli todella kaunista. Ja säät suosi todella paljon. 6. päivänä ajettiin Kroatian Plitvice kansallispuistoon, joka oli todella kaunis paikka. Se on todella iso paikka ja siellä on vesiputouksia ja kaikki järvet ovat todella kirkkaita sinisiä järviä, jossa vesi on niin kirkasta, että sä näet kaikki melkein pohjaan ja näet kaikki kalat uivan siellä. Ja suosittelen käymään tuolla paikassa, jos on mahdollisuus. Plitvice on sen paikan nimi. Sitten 6. päivänä, se oli päivän reissu siellä Kroatiassa, niin ajettiin takaisin sitten Sloveniaan. Meillä oli tämmönen Airbnb-kämppä, joka oli todella hyvä. 7. päivänä torstai-aamuna lähdettiin ajamaan Venetsiaan päin Italiaan. Ja sinne ajoi semmonen 3–4 tuntia. Meillä oli vuokra-autot käytössä, jotka sai sitten palauttaa Venetsian puolelle. Sanotaan, että oli todella onnistunut Slovenian osuus. Päästiin Italiaan, jossa meillä oli myös Airbnb-kämppä ja meitä vastassa oli semmoinen italialainen rouva, joka vuokrasi tätä asuntoa ja hän oli todella mukava, antoi paljon infoa Venetsiasta ja siitä kämpästä ja suositteli hyviä ravintoloita ja se oli oikein mieluisa henkilö, joka vuokrasi tätä kämppää. Kämppä oli todella kiva. Siinä ihan Venetsian mantereen puolella tosin todella lähellä kyllä keskustaa, että saatiin sitten siitä bussi, jolla me päästiin ihan Venetsian saarelle käymään ja Venetsiassa meillä oli sitten käytössä tämmönen
sai käyttää busseja sinne Venetsiaan ja sitten Venetsiassa sai käyttää näitä vesibusseja, jolla pääsi sitten eri saarille tai toiselta puolelta Venetsiaa toiselle puolelle, ettei tarvinnut kävellä kuumuudessa. Venetsia oli todella kaunis paikka. Tosi paljon turisteja kyllä näin kesäkuussa siellä ja myös helle oli todella kova ja aika hiostava ilma. Esimerkiksi busseissa ei ollut yhtään ilmastointia, joten välillä tuli semmonen todella kuuma hiki. Ja suosittelen, että jos menette Venetsiaan, menette joskus syksyllä tai keväällä. En mä tiedä onko keväällä niin kaunis, mutta syksyllä se ei ole niin kuuma ja uskon, että siellä on vähemmän turisteja silloin. Kesä on varmaan se ruuhkaisen aikaisia ja mitäs mä voisin muuta Venetsiasta? Venetsia on tosi hieno paikka. Se oli ensimmäinen kerta kun mä olin Venetsiassa ja itse asiassa ensimmäinen kerta Italiassa. En oo käynyt Roomassa tai missään muualla ennen. Joten se oli mielenkiintoinen kulttuuri nähdä. Opin pari sanaa myös italiaksi. Ciao ja grazie. Elikkä hei ja kiitos. Ja se oli kyllä hieno paikka. Tykkäsin. Mulla oli ideana tänään. Mä katsoin, että tänään sataa vettä ulkona. Ja mulla oli ideana tehdä semmonen sadevideo. Mut sit kun mä sain kaikki nää jutut laitettu tänne ulos, niin sit sade oli lakannut jo. Ja mä huomasin kans myös, että kello tuli sillä just sen verran, että kaikki pääsee töistä. Ja todella paljon autoliikennettä, joka kuuluisi sitten taustalla. Mä en tiedä häiritsisikö se paljon, mutta sade loppu ja ei ollut enää sateen ääniä, niin en sitten tehnyt tämmöstä videota. Vaatoin kaikki kuvausvälineet tähän sisälle ja päätin, että teen teille jonkunlaisen videon, koska mä en oo 2 viikkoon teille tehnyt mitään. Tiedän mistä hirveästi puhuisin. Reissu oli todella onnistunut. Kaikin puolin ei ollut mitään ongelmia. Vähän tuli kipeäksi sillä, että Sloveniassa, että kurkku oli aamuisin vähän sellainen kipeä. Mä luulen, että se johtui ilmastoinnista. Mut sit lopulta kuitenkin selvittiin eikä tullut sen pahempia mitään sairausjuttuja tai muita. Joten kaikin puolin ihan hyvä reissu. Suosittelen, että jos lähdet Eurooppaan matkalle, niin Airbnb-kämpät on todella edullisia ja hyviä. Mulla oli vähän semmonen ennakkoluulo niistä, että jos sä niinku vaan meet kämppäämään jonkun asuntoon, mut esimerkiksi tää oli semmonen Sloveniassa semmonen henkilö, jolla oli iso talo, jossa oli 3 eri asuntoa ja sitten hän vuokrasi sitä koko taloa niin kuin Airbnbin kautta ja se oli todella onnistunut, että kun päästiin sinne perille, niin siellä oli kaikki valmiina ja avaimet oli tämmöisessä lukollisessa boksissa tai koodellisessa boksissa ja laittoi koodin ja
sai avaimet ja sitten kun lähdettiin jätettiin vaan avaimet ja ovet lukkoon ja siinä ei ollut Airbnb-asunnossa mitään ongelmia missään vaiheessa. Et suosittelen käyttämään niitä. Siellä on hyviä arvioita näistä asunnoista, kannattaa katsoa vähän niitä arvioita ja päättää sen mukaan, mutta ne on todellakin edullisia verrattuna hotelleihin, niin kannattaa harkita niitä. Ja sit jos lähdette Eurooppaan matkailemaan, niin mä suosittelen just tämmösiä monen maan reissuja, eli varat semmonen viikon 2 ja vietätte esimerkiksi 3-4 päivää yhdessä paikassa ja koska sitten tulee näkee enemmän tai niinku nähtyä enemmän ja katsotte niitä paikkoja valmiiksi sillä, että mietitte kaikki päivät valmiiksi, että missä te käytte minäkin päivänä, niin tommosessa 9 päivässä niin tuli nähtyä tosi paljon hienoja paikkoja ja varmasti niinku monta kokemusta rikkaampana takaisin sieltä, vaikka se olikin tämmönen pikainen reissu. Eikä se loppujen lopuksi ollut todella kallis, eli koska meillä oli just Airbnb, niin se oli todella edullinen. Varsinkin jos on monta henkilöä mukana, niin niitä saa todellakin edullisesti, koska se hinta jakautuu sitten. Joo, ei mun varmaan hirveästi mitään muuta kerrottavaa tällä kertaa. Mä haluaisin vaan vähän päivittää teille, että missä mennään ja halusin vaan nopeasti jotain uutta videota ulos teille. Mä tykkään tehdä näitä videoita. Ja mun oli vaan pakko tehdä nyt video, ettei tää jää tää tekeminen tähän. Ai niin, kun mä olin reissussa. Tää ei oo mikään iso juttu, mutta YouTube hyväksyy minut partneriksi myös, että periaatteessa tällä hetkellä tienaan YouTuben kautta. Eli tosin se on jotain ihan muutamia senttejä, mitä mä mainoksilla tienaan. Eli ei mitään hirveitä YouTube-masseja tule tästä kuitenkaan. Mutta semmoista tapahtui, kun oli reissussa. Joo. Mä koitan miettiä uusia videoita tässä kesäaikana vielä ja varmasti tuun postaamaan tosi paljon videoita. Tuli pyyntö, että tekisin yhden englanninkielisen videon. Ja tuun varmasti tekemään senkin. Ja jotain muita pari ideaa mulla on tuolla taskussa, mitkä mä voisin toteuttaa. Mut ei mulla